puhutaan lapsiasioista, niin millainen on prosessi lasta koskevissa kiistoissa? No, lasta koskevissa asioissa käsittely ja prosessi on hyvin pitkälti samanlainen kuin normaaleissa riita-asioissa, vaikka kyseessä on oikeudellisesti hakemusasia, mutta siinäkin tavataan ensin päämiestä, jonka jälkeen tehdään kirjelmä ja yhteydenotto vastapuoleen ja pyritään sovinnolliseen ratkaisuun. Ja sen jälkeen, jos sovintoa ei sitten asiamiesten välityksellä vaikka saada aikaiseksi, niin sitten asia siirretään käräjäoikeuden käsittelyyn. Ja hyvin usein siellä sitten myös mennään niin sanottuun pollosovitteluun, josta on asiamiehet ja asian osaiset paikalla ja käräjäoikeuden tuomari sekä avustava henkilö, joka avustaa myös sitten saamaan tämän sovinnollisen ratkaisun siellä pollosovittelussa. Aivan. Mitä tarkoittaa yleensä lapsen etulla? Yleensä lapsen etun huomioiminen näissä asioissa sekä oikeuden mielestä että myös avustajan näkökulmasta? Lapsen etu on hyvin, sanotaan, yleiskäsite, joka pitää sisällään monta eri asiaa. Ja se, mikä on lapsen edun mukaista, riippuu hyvin paljon myös sitten olosuhteista ja vanhempien olosuhteista. Se vaikuttaa siihen, missä laajuudessa esimerkiksi tapaamisia haetaan huoltomuotoon, tuleeko sitten myös mahdollisia tehtävänjakomääräyksiä niin kuin mietittäväksi ja haettavaksi käräjäoikeudessa, jos huoltomuoto pysyy kuitenkin vielä yhteishuoltona. Sitten kysyisin vielä, että mikä on lähtökohtana asian ratkaisemisessa, miten asia lähdetään ratkaisemaan näissä lapsiasioissa muuta kuin lapsen etu lähtökohtana näistä lasten asioiden ratkaisemisessa? No, lapsen asioissa niin kyllä hyvin pitkälti kiinnitetään niihin vanhempien olosuhteisiin huomiota ja hyvin usein myös sitten tällainen olosuhdeselvitys laaditaan sen takia, että ne olosuhteet voidaan molempien vanhempien luona tarkastaa. Lisäksi yleensä sitten myös lapsen ikä- ja kehitystasoon niin kuin nähden, niin selvitetään se lapsen mielipide, jos mahdollista, ja sitä kautta sitten olosuhdeselvitys yleensä asiakirjana on aika määräävä myös sitten niissä tulevissa istunnoissa. Että se on tuomareille työkalu ja meille myös työkalu, jolla sitten se asia saadaan niin kuin ratkaistua. Että siellä hyvin kattavasti tuodaan vanhempien olosuhteita ja lapsen mielipidettä myös julki. Kerrotko vielä, mitkä on suurimmat kiistan aiheet, mistä vanhemmat yleensä tavallaan näissä lapsiasioissa riittelee, mihin ne kiteytyy? No, kyllä suurin osa, mitä itsellä on tullut vastaan, niin tapaamisoikeuden laajuus, eli puhutaan lähi- ja etävanhemmasta, eli missä määrin etävanhempi sitten saa tavata lastaan. Huoltajuudesta on myös kiistoja paljonkin, mutta sanotaan yleisesti näin, että Suomessa huoltomuodon vaihtaminen on erittäin vaikeaa. Ja yleensä silloin kysymykseen tulee myös tehtävänjakomääräystä. Elatusasiat myös. Ja elatusasioita sitten on yleensä rinnakkaisvaatimuksena myös sillä tapaamis- ja huoltoa koskevassa hakemuksessa. Eli haetaan sitä elatusalun määrää vahvistettavaksi samalla, joka perustuu sitten ihan täysin selvityksen, joka saadaan, ja sen pohjalta tehtyihin laskelmiin. No,